Hei Kasperi, ihan pian me mennään naimisiin. Se on jännittävää, kutkuttavaa ja innostavaa. Nämä viimeisimmät viikot ovat olleet tekemisen täyteisiä, mutta samalla myös ihanan hyvän tuulisia. Sellaisia kai me muutenkin ollaan. Me ollaan oltu yhdessä pian 9 vuotta. Tuossa ajassa ollaan valmistuttu koulusta, siirrytty työelämään, etsitty itseämme vähän elämän jokaisella osa-alueella. Mietitty tahoillamme, että mitähän meistä tulee isona. Opeteltu elämään yhdessä saman katon alla ja kolisteltu välillä sarvia yhteen. Mutta sanoit joskus meidän suhteen alussa, että me ollaan tiimi. Ja tiimit puhaltaa yhteen hiileen. Sitä ajatusta vaalien kai me nyt sitten ollaan tässä. Arvostan sinussa sitä, että vaikka samaan aikaan olet järkevä ja looginen, niin silti olet heittäytynyt täysillä yhteiseen elämäämme. Innostut mun hölmöistä jutuista ja saat mut aina nauramaan hassuille jutuillesi. Meillä on oma keskinäinen huumori, joka versosioi meidän ensitreffeillä. Mitähän kaikkea tulevaisuus meille avioparina tuo? En tiedä, mutta laitan vaaleanpunaiset lasit päähäni, otan sinua kädestä kiinni ja nautin matkasta kanssasi. Rakkaudella, sinun Johannes. Rakas Johanna, mun pupu. Viimeiset kuukaudet on kuluneet lentäen ja vihdoin meidän yhteinen päivä on käsillä. Oot upein, hauskin ja lämpimin ihminen, kenet tiedän. Jo ensimmäisistä silmäysten vaihdoista koulun käytävillä on ollut sun lämpimän välittömyyden pauloissa. Arki on ihanaa, kun saa jakaa sen toisen yhtä heittäytymän ja hupsun kanssa, vaikka sitten keittiössä kokkauksen ohessa improttua koreografiaa tanssien. Meidän yhteinen matka on ollut vaihderikas ja ollaan kasvettu yhdessä, mutta myös yksilöin. Me ollaan monella tapaa samanlaisia, molemmat innostutaan helposti eikä pelätä tarttua elämän tarjoamiin mahdollisuuksiin. Tärkeää on, että myös eroavaisuuksia löytyy, ja nehän auttaa tasapainottamaan meidän yhteistä arkea. Sun tapa kohdata ihmiset välittömällä läsnäololla on aivan äärettömän kaunista. En malta odottaa, että päästään rakentamaan yhteistä perhettä sekä kartuttamaan yhteisiä seikkailuja koko loppuelämä. Oot rakkaita. Kiitos, kiitos. Rakkauden ja ilon täyteiseen Johanna ja Kasperin hääjuhlaan. Kyllä se pari kertaa kuuntelin, kun se osasi, ja sitten kun se oli se mainokset ohi, niin selvä, jatkaa kai. Sillä on omaa huolesta. Ja tuolloin osoittamaan loistavat salaatin tekotaitonsa. Oli ihan selkeä, että pari oli fit. Tai MDF oli päivää, kun me alettiin seurustelemaan. Mutta ennen kaikkea ja kaikesta eniten mä oon rakastanut.
Kumpi häärää enemmän keittiössä? Vastaus on Kasperi. Kasperi, sulhanen. Kun mut aika vie, laskekaa mut kylmän huomaan maan. Marven, vaik kynsin kaivan tien, luokse suurelleen. Kun mut aika vie, laskekaa mut kylmän Sä tuli meille ekaa kerran. Mitä Pokemoneja sulla on?